Valmentaja Vähäkangasta ja terve. Mä ajattelin, että mä puhun vähän noista tavoitteista. Nimittäin varsinkin laihuttamisessa tavoitteita asetellaan aika huolimattomasti. Laitetaan ne kilometrien päähän ne aikataulut ja aika suureellisia on myös sitten ne tavoitteet. Hyvin tavanomainen on semmoinen, että mä haluan puottaa 10 kiloa 3 kuukaudessa. No, tiedän, onnistuu. Moni asiakas on mullakin pystynyt sen puottaan, enemmän tai vähemmän. Mutta hyvin hankala, varsinkin yksin tehtäessä, on motivoitua tommoseen. Miksi? No, iso syy on se, että 3 kuukautta on hirveän pitkä aika. Todella vaikea ajatella tästä elokuun loppuun, että mitä sitten tapahtuu. Ja lisäksi se, että 10 kiloa, painoit mitä tahansa, ja se 10 kiloa aikaa kova rasti lähtee yhtäkkiä puottaa. Sen sijaan mä ehdottaisin tämmöistä mallia, että ota tavoitteeksi tämmöinen pieni ja hallittavissa oleva. Mä perustelen. Mehän ollaan ihmisinä vähän semmosia, että me tarvitaan kaikki niin kuin saman tien. Jos halutaan lomamatkalle, niin otetaan pikavippiä ja häivytään. Tai jos haluaa laihottaa, niin ostetaan vähän nutrilettiä ja laihotaan ainakin jonkun aikaa. Siksi meidän kaikkein parhaiten passaa se, että tavoitteen ajallinen kesto on 1 viikko ja sopiva painon pudotustavoite on 0,5% nykyisestä painosta. Joo, tää on semmoinen kaava, mikä toimii. Jos painat, otetaan nyt tämmönen pyöreä luku 100 kiloa, jolloin viikkotavoite olisi sulla pudottaa 0,5 kiloa. Niin on kuule ihan varma, että onnistuu, eikä tarvi hirveätä säätämistä ja vääntämistä ja tuskaa sen kanssa. Jättää vähän karkkeja pois, niin se on sillä selvä. Myöhemmin, sen viikon jälkeen, sä huomaat, että hei, olipa mahtava saavuttaa tää tavoite. Mäpä jatkan. Niin otat taas 1 viikko ja 0,5% sen hetkisestä painosta. Jos ekalla viikolla sattuu tippuu 4 kiloa yhtäkkiä, niin no okei. Sitten painat 96 kiloa. Ja siitä 0,5%. Aikaa viikko. Tämä toimii. Sä saat puotettua tämmöisellä konstilla loputtomasti painoa. Sen 0,5% löytyy aina. Ei tietenkään kannata laihottaa siinä vaiheessa, kun ei enää mitään laihotettavaa. Mutta sä kestät sen viikon. Otapa testi. Otapa huvikseen testi.